Morjesta, mä olen YouTube-valmentaja Juhantti Koskinen ja tämän päivän kysymys on, että viekö Ukrainan sota meidän YouTuben rahaa? Kuunteles tätä. Hyvä julkaisija. Ukrainan sodan vuoksi keskeytämme sellaisen sisällön kaupallistamisen, jossa käytetään sotaa hyväksi, kielletään sodan olemassaolo tai suvaitaan se. Huomathan, että olemme jo aikaisemmin kieltäneet sellaisen sisällön kaupallistamisen, jossa olevat Ukrainan sodan liittyvät väitteet ovat voimassa olevien käytäntöjen vastaisia, esimerkiksi vaarallisia tai loukkaavaa sisältöä koskevassa käytännössä kielletään sellaisen sisällön kaupallistaminen, jossa yllätetään väkivaltaan tai kielletään traagisten tapahtumien todenmukaisuus. Päivityksen tarkoituksena on selventää ja joissakin tapauksissa laajentaa julkaisijoille tarkoitettuja ohjeita tämän konfliktin osalta. Kaupallistamisen keskeytys koskee esimerkiksi sisältöä, jossa väitetään, että uhrit ovat vastuussa heitä kohdanneesta tragediasta, tai jossa on muuta vastaavaa uhrien syyttämistä, kuten väitteitä, joiden mukaan Ukraina syyllistyy kansanmurhaan tai hyökkää tahallisesti omia kansalaisia vastaan. Ystävällisin terveisin Google AdSense-tiimi. Eli sota siinä, missä koronapandemiakin niin kiinnostaa paljon ihmisiä, ja näin ollen paljon sitä sisältöä syntyy. Mutta myöskin, koska kyseessä on konflikti, ihmisten välinen konflikti, sota, niin tätä myöskin käytetään väärin propagandan levittämiseen ja myöskin ihmisten manipuloimiseen. Näin ollen YouTube, tai tämä on AdSenseltä, yhtä kuin YouTube käytännössä, sanoo, että jos tämmöisiä äsken luettuja asioita ilmenee, niin tätä säädellään ottamalla käytännössä tulolähteet pois. Tämä on ehkä tapa, millä säädellään sitten tätä propagandakoneistoa, että ei nyt ainakaan ruokita lisärahalla sitä koneistoa. Ja samoin myöskin, kun YouTube haluaa olla positiivinen yhteisö ja missä asioita käsitellään niin kuin positiivisuuden kautta, niin tämähän on niin kuin YouTuben lähtökohtaisesti niin kuin YouTube-arvoja vastaista. Katsotaan vähän lisää, että mitä tämä Ukrainan sota on muuttanut YouTube-käytäntöjä. Päivitys 23. päivä maaliskuuta. Ukrainan sodan vuoksi keskeytämme sellaisen sisällön kaupallistamisen, jossa käytetään sotaa hyväksi, kielletään sodan olemassaolo tai suvaitaan se. Eli sota ei ole lähtökohtaisesti hyvä juttu, mutta ei sitä myöskään pidä piilotella, mutta tällä ehkä kontrolloidaan sitä propagandakoneistoa ja tavallaan sitä, joka haluaa käyttää tätä sotaa manipulaatioon. Sitten 10. päivä maaliskuuta. Koska Googlen mainontajärjestelmät on äskettäin jäädytetty Venäjällä, uusien venäläisten AdSense, AdMob ja Google Ad Manager -tilien luominen keskeytetään. Lisäksi keskeytetään Venäjältä käsin toimivien mainostajien mainokset Googlen palveluissa ja verkostoissa maailmanlaajuisesti. Tarkoittaa sitä, että nämä taloudelliset sanktiot osuu myöskin tänne Googlen puolelle, eli että ei rahoiteta Venäjän sotakoneistoa nyt sitten Googlen kautta ja Googlen käsin. Sitten 3. päivä maaliskuuta. Ukrainassa käynnissä olevan sodan vuoksi keskeytämme tilapäisesti mainosten näkymisen Venäjällä oleville käyttäjille. Tämä osuu nyt meillä, ketkä pyörittää kansainvälisiä kanavia. Eli kun me kohdennetaan videosisältö Venäjälle, niin on hyvä huomata, että venäläisille tai Venäjällä oleville ei näytetä mainoksia, näin ollen ne ei kerrytä mainostuloja niihin videoihinkaan. Eli semmoinen aika iso muutos, joka itse asiassa yllättyy meihin saakka, että tämä on mitä ilmeisimmin sitten perustuu noihin taloudellisiin sanktioihin. 26. päivä helmikuuta. Ukrainan sodan vuoksi Google keskeyttää Venäjän valtiorahoitteisen median kaupallistamisen. Ja tämä menee myös siihen suoraan sanktioihin. Ja vielä viimeisenä, niin Google seuraa tilannetta aktiivisesti ja teemme muutoksia tarvittaessa. Tämähän tarkoittaa siis sitä, että Ukrainan sodan käsittely ei ole täysin kielletty, saa sitä käsitellä, mutta noissa rajoissa, eli esimerkiksi uutiskanavat, mitä YouTubesta löytyy melko paljon, niin saa edelleen jatkaa sen Ukrainan sodan käsittelyä. Samoin tässä näkyy mun Ukrainan sotaa käsittelevä video, missä mä halusin vaan tuoda esille sen, että sota vaikuttaa YouTubessa. Se sodan alkaminen romahdutti kaikki perus YouTube-sisällöt, koska kaikkia kiinnosti se Ukraina-tapahtumat, ja näin ollen kaikki sosiaaliset mediat täytty pelkästään Ukrainasta, joka sitten taas romahduttaa meidän normaali muuta videokatselua. Niin tää on edelleen, kun katsotaan tuolta kaupallistaminen, niin täällä on kaupallistamiset päällä.
että vaikka tämän videon aihe on sota, niin tämä ei silti käsittele sitä varsinaista sotaa, vaan tämä käsittelee YouTubea ja ihmisten käyttäytymistä YouTubessa ja muissa sosiaalisissa medioissa, niin tämän kaltaiset videot on sallittu, eikä sillä ole vaikutusta siihen kaupallistamiseen. Eli näin ollen ei tarvitse miettiä sitä Ukraina-sotaa tai Ukrainaa niin kuin täytänä niin kuin mustamaalauksena tai varoituksen sanana, että sitä ei saa edes mainita. Saa mainita. Ja jos siitä tulee, jos se Google... Tai anteeksi, jos YouTuben algoritmi tarttuu siihen kiinni, että sä käsittelet Ukrainaa, sä sanot Ukrainaa, sä sanot sota, niin sä voit kiistauttaa sen, kunhan sä olet pysynyt noiden aikaisemmin luettujen ohjeiden sisäpuolella. Eli sota ei ole täysin bannissa, mutta sitä ei, siinä on rajoituksia, että miten sitä saa käsitellä, joten kyllä sitä kannattaa käsitellä, varsinkin kun nykypäivänä ihmisiä se kiinnostaa, se on trendaava aihe siinä missä muutkin, mutta sen kanssa vaan pitää olla todella paljon huolellisempi kuin normaalit aiheet. Eli tee, älä pidättele, mutta noudata ehtoja ja ohjeita. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro. Ja vastaus kysymykseen, ei vielä.